kai mä anonyymisti tässä, että kukaan ei tule tunnistamaan mua tältä videolta. Joo, aivan täysin. Ääni muutetaan ja naama ei näy. Hyvä, hyvä. Niin, kerrotko hieman siitä, että miten tämä jatsikiusaaminen alkoi ja minkälaiseksi se on mennyt tässä ajan saatossa? On kyllä tosi ikävä aihe mulle. Joo, mä lähdin Japaniin. Japanissa oli tämmönen pidempi turnaus. Sitä käytti myös niin kuin Japanin jatsliiga nimeä. Skyllin alaisuudessa toimi, eli Suomen kansainvälisen jatsiliiton alla. Ja turnaus lähti vaan, tämä itse asiassa toinen kansainvälinen turnaus, mutta kuitenkin aika amatööri vielä näissä piireissä. Ja turnaus lähti mun osalta hyvin. Sain heti kaulaa siinä. Sitten tämmönen kokeneempi kaveri, joka oli myös mukana tässä toisena osallisena, niin hän siinä ehkä siinä alussa vähän turhautui, koska yllättyi siitä mun kovasta alusta. No, sitten siinä pikkuhiljaa tuli, hän pääsi jossain vaiheessa tasoihin mun kanssa, mutta sitten mä vaan otin rauhallisella pelillä, pitkäjänteisellä pelillä ja todella rehellisellä pelillä, että en häntä missään vaiheessa häirinyt tai kiusannut, niin aloin johtaa ja sitten sieltä rupesi tulemaan siinä on aina hänen kanssaan, kun ollaan samoissa turnauksissa oltu. Kyllä oli jotenkin liikuttu tästä, tämä oli surullista. Samoissa turnauksissa, niin tämä kyseinen kaveri harrastaa esimerkiksi manaamista. Hän kokee, että se on, en tiedä mitä, mutta musta se on todella ikävää ja osa olla omalla tavallaan todella pelottavaa, että siinä on jotain jatsihenkiä. Minkälaista tämä manaus on ihan konkreettisesti? Konkreettinen on se, että yleensä siinä vaiheessa, jos mä yritän vaikka pientä suoraa ja mä ekalla heitolla saanut 2, 3, 4, 5. Eli sitten mä yhdellä nopealla mun pitäisi saada niin vielä siihen 1, jotta se olisi täydellinen suora. Kun mä alan heittää, niin tää kaveri laittaa 2 sormea. Saattaa olla, että se niin tasaisesti naputtaa pöydän reunaan tai pitää ne esillä. Mutta yleensä se on semmoinen tosi nopea, vähän niin kuin käärmehyökkäys, että ne on torahampaat. Tämmöiset. Siinä tulee tosi häiriintynyt fiilis, että musta tuntuu, että kaveri harrastaa jotain mustaa magiaa tai jotain. Mä ajattelin, että hän on niin omalaatuinen, että annetaan olla. Ja no, näitä muita muotoja on ollut. Tämmöinen yksi konkreettisin esimerkki, ehkä niin kuin, mistä tuli tää suurin. Mä tajusin, että näin ei kuulu olla näissä kansainvälisissä turnauksissa, että kaveri oli hävinnyt kirjanpitovuoron itselleen ja siinä hän oli taas saamassa takkiin, niin hän sanoi mulle, että mä piirrän sulle ruman kutosen. Kaveri piirsi vihkoon todella ruman näköisen kutosen. En muista tarkkaa kohtaa, luultavasti mä sain 2 3 eli 6, mikä on ihan, että sillä saa bonukset. Häntä harmitti se. Hän sanoi, että piirtää ruman kutosen ja silloin mä tajusin, että tämä kaveri on tosi syvissä vesissä ja vie mut mukanaan sinne. Sitten oli kaikkea tämmöistä erilaista pientä raivoa ja sitten jossain vaiheessa ei tuloksista saanut mitään selvää, että kaveri vaan sotkia. Ja niin kuin toivoi aina eri pelikerroilla ja areenoilla, että hän käyttäisi lyykynä, mutta ei hän lähtenyt käyttää. Hän sanoi, että kyllä hän osaa kirjoittaa ja siellä tuli virheitä. Voi olla, että nämä vahinkoja tietysti, mutta hän esimerkiksi 4 lukua sai 4 kutosta, niin sitten hän merkkasi sinne 28. Totta kai mä näissä sitten tiedän, tai opin, että siellä voi tulla paskaa niskaan, mutta mä oon rehellisesti sanonut, että sori, että nyt ei taida olla sun pistelaskut ihan oikein. Ja näistä hän ottaa ne ihan hyvin vastaan, mutta sitten siellä on näitä yleisin kiusaamisen muoto on tämä manaaminen ja sitten on siihen ohelle noussut tämä töhertäminen. Onko näissä ollut sitten myös näitä semmoista manipulaatiota, että koetaan saada toinen pelaaja merkitsemään tuloksia johonkin hänelle epäedulliseen paikkaan? Eikö jotain tämän tyyppistä ole myös? Ihan täysin, että tavallaan kerrotaan, että sä laitat varmaan tai sitten sattumaan. Mulla saattaisi olla siinä vaikka 2 tai 3 samaa, niin hän yrittää niin kuin määrittää, että mihin mä laitan. Sitten hän kommentoi, että joo, itse kyllä laittaisin tämän
vaikka nelosiin, mutta tietysti tossakin se kasvattaa kovuutta, että näin käyttäydytään, mutta mun mielestä jatsi on aina ollut vähän pikkupoista asti pelannut sitä ja en ole ikinä missään järjestössä ollut järjestön alla toiminut tai pelannut ja siksi tämä on mulle uutta, että jatsi ei olekaan herrasmiesten laji. Toivoisin, että Skylli ottaisi tähän kantaa, koska tämä ei ole Suomen imagolle hyvä, että jos kansainvälinen lehdistö seuraa tämmöisiä turnauksia, niin sitten huomataan, että siellä tapahtuu tämmöistä kiusaamista. Tässä turnauksessa lehdistö ei ole mitenkään havainnoinut meitä. Sehän on just ollut ikävä, että me ollaan 200 eri paikoissa kilpailtu ja siellä on ollut tätä yksipuolista kiusaamista. Minkälaisena sä sitten näet tämän tulevaisuuden mahdollisissa muissa liigaturnauksissa? Että jos tähän ei saada korjausta esimerkiksi, niin onko sulla mahdollisuutta enää sitten pelata ollenkaan? Ei, en mä tule Suomen kansainvälisen jatsiliigan alaisuudessa enää pelaamaan. Että tämä kaveri, jonka nimeä mä en halua tuoda julki. No, mähän on kuitenkin Skyllin hallituksessa, joten se on aika vaikea tilanne. Mä en tiedä, että miten tämä pitäisi koko Skyllin hallitus kokoontua ilman tätä kyseistä. Käytetään vaikka Leikki. Puhutaan kaverista Leikkimies nimellä. Leikkimies, että hän ei tulisi sinne, vaan että siellä olisi muu hallitus ja käsittelisi tämän asian. Mä voin tulla sinne ehkä kuultavaksi, en tiedä, nyt tällä hetkellä mä haluan olla ihan kasvottomana kertoa, että minkälaista likaista peliä jatsi voi pahimmillaan olla. Miten tämä on vaikuttanut sun henkilökohtaiseen pelin ulkopuoliseen elämään? Kyllä mulla on uniin tullut. 4 yötä sitten oltiin tuolla Etelä-Japanissa. Siellä oli ennen näitä Tokion viimeisiä pelejä, niin Kagoshimassa pelailtiin ja siinä iltana hotellilla mulla tuli tosi ikävä fiilis. Vähän semmoinen ikävä. Mä voitin taas tutun kaavan mukaan ja oltiin silloin ehkä pelattu semmoinen 27 ottelua jo Japanissa. Tää on ehkä noin 40 ottelun tämmönen sessio, niin nukahin siinä. Sitten mä näin unessa semmoista torahampaat, 2 torahammasta ja kuului semmoinen. Ja sitten siinä tämä kyseinen kaveri nauroi mulle ja sillä oli iso kynä. Se oli semmoista mustaa, että se niinku peitti sillä mustalla, se vaan niinku sotki mun naaman. Eli se on tavallaan, ehkä näiden numeroiden sotkeminen on tuonut jotenkin, että se musta tuntuu, että hän haluaisi niinku. En tiedä mikä hänen ajatusmaailmansa on tässä liigassa ja ylipäänsä Skyllissä, että haluaako hän oikeasti tätä jatsia tuoda maailmalle ja suomalaisille tietoisuuteen vai onko se enemmän, että hän vihaa niin paljon häviämistä, että hän on valmis myös pilaamaan hienon jatsipelin maineen. Tämä on ollut rankkaa, mutta tosiaan jos tämä ei onnistu, että niin kuin Skylli ei pysty hoitamaan tätä asiaa, niin mä oon nouseva kyky tässä. Mä vaihan vaikka sitten Ruotsin liigaan. Latviassa on kuulemma kanssa erittäin kova. Suomesta on aika helppo lähteä sinne. Tietysti noita ulkomaan turnauksia, niitä nyt aina välillä on, mutta pidemmälläkin. Ja ei se. Mutta joo, kyllä mä en tule tämmöistä hyväksymään, että se on aivan kauheaa. Okei, toivotaan, että tämä tilanne tulee korjaantumaan ja kun tämä lyödään tämä ohjelma ulos, niin Suomi ja koko maailma saa tästä tietää ja tämä asia tulee esille ja sitä käsitellään. Hyvä, niin mä toivon. Kiitos. Mulla on kylpylään varattu hieronta-aika, niin mun pitää lähteä sinne. Hei, kiitos sulle tosi paljon. Ja oli hienoa, että sä pääsit tulemaan tänne. Hei, kiitos. Kiitos.